Voit pitää nyt Sportiplannerissa tuntikohtaista arviointia. Eli kun luot ryhmiä, niin pystyt luomaan ryhmille lukujärjestyksiä. Eli lukujärjestykset luodaan kalenteritapahtumien avulla ja merkitään aina kyseisille päiville. Ja kun olet saanut lukujärjestyksen luotua kokonaisuudessaan, niin tämän jälkeen voit valita suoraan täältä arviointi. Ja arviointisivulla plus-painikkeen alta pystyt luomaan tänne otsikoilla niitä asioita, joita haluat tuntikohtaisesti arvioida. Eli tässä minun esimerkissä mä oon nyt laittanut tänne tuntiaktiivisuuden lajitaidot ja sitten jos on jotain muita huomioita, mitä haluaa tekstimuodossa kirjata, eli nämä tuntikohtaiset lajitaidot ja tuntiaktiivisuus, niin nämä mä määritin tänne numeerisesti. Numeerisesti ne arvioidaan sitten aina kokonaisin numeroin ja näistä sitten kun pitää tätä tuntikohtaista arviota, niin saat automaattisesti oppilaskohtaisesti myös keskiarvot. Ja sitten kun niitä tunteja on käynnissä, niin sun on helppo pitää sitä tuntikohtaista arviointia, eli meet vaan tänne omalle Sportiplanner-tilille puhelimessa, web-sovellusta käyttäen, suositus on Chrome-selain, klikkaat tuolta ryhmät auki, avaat haluamasi ryhmän ja sitten täältä ryhmät valikosta niin valitset arvioinnin. Ja täältä sitten vaan tietysti napataan nyt se haluttu päivä, jolloin tunti on käynnissä. Ja tietysti tämähän nyt aina automaattisesti näyttää tämän nykyhetken. Niin täältä on sitten helppo aina merkata, että miten opiskelijat on sun omasta mielestä toiminut esimerkiksi tämän tuntiaktiivisuuden mukaisesti. Ja teet sitten nämä merkinnät tänne. Ja kun merkinnät on tehty, tallennetaan ja sitten voidaan taas palata vähän katsomaan tuolta isolta näytöltä, että miten se näkyy nyt sitten opiskelijakohtaisesti. Eli valitaan täältä ryhmät-kalenterin alta haluttu opiskelija, jonka arviointia voidaan sitten vaikka tarkastella kurssin tai lukukauden päätyttyä. Eli valitaan täältä arviointi ja täällä sitten tulee aina järjestyksessä ton aikataulun mukaisesti kaikki nämä sun tekemät arvioinnit. Ja Sportiplanner automaattisesti täältä laskee sitten tuntiaktiivisuuden, tässä esimerkiksi lajitaidot, niin keskiarvon. Eli sun ei tarvitse tätä työtä tehdä. Niin tämä tietysti nopeuttaa sitä omaa arviointityötä myös sitten kurssin tai lukukauden päätyttyä. Eli kertauksena vielä, kun hyödynnät Sportiplannerin arviointia, niin ensin luot ryhmän. Opiskelijat liittyvät ryhmään aina oman uniikin liittymisavaimen avulla. Tämä syötetään applikaatiossa rekisteröintilomakkeelle. Ja sitten kun olet luonut tämän ryhmän, niin sen jälkeen pääset täältä ryhmän kalenterista luomaan kalenteritapahtumilla tämän kurssin tai lukukauden lukujärjestyksen. Ja heti tämän jälkeen voit sitten avata arvioinnin, jossa laadit sitten tällä plus-painikkeella nämä arvioitavat kohteet ja kirjaatko niihin sitten joko numeeriset tiedot tai tekstimuodossa. Ja nyt kun tämä työ on tehty, niin kun opiskelijat liittyy tähän ryhmään, niin sen jälkeen sä voit sitten pitää tätä tuntikohtaista arviointia. Eli aina kun sitten oot tuolla kentällä tai tunti jälkeen, jos ehdit, niin avaat sitten koneen ja koneella sitten kyseisen päivän arvioinnin ja sitten sieltä pääsee tämän jälkeen sitten tekemään nämä merkinnät. Ja nämä merkinnät tosiaan tippuu sitten tänne aina opiskelijakohtaisesti, eli täältä sitten avaat haluamasi opiskelijan ja opiskelijan arviointi, niin saat sieltä sitten tämän yhteenvetonäkymän näppärästi esille.